Minä olen Valtteri Kiviniemi ja mä oon tosta viihdebändistä. Siinä lauleskelen. Hyvää ja kaunista on Suomi poppia ja rockia. Historiallinen läpileikkaus. Ollaan harjoiteltu tosi tiukalla aikataululla taitavaa jengiä ja lahjakasta väkeä, että se saatiin tosi nopeasti kuitenkin kasaan. Ja biisit on valikoitu silleen, että siellä on meidän omia valitsemia biisejä, joita me haluttiin mukaan, ja sitten on niin kuin ihan vaan tosi laidasta laitaan poppia ja rockia suomalaista ja sitten vanhaa ja uutta. Fiilikset on aika jännittyneet. Tässä on, kun rupeaa pikkuhiljaa PA kasaantumaan ja keikkapaikka selvenee, niin rupeaa jännittämään, mutta kyllä se tästä. Luulen, että yleisö tulee todella pitämään, niin sen takia, että tässä on niin lämminhenkistä ja helposti samaistuttavaa musiikkia ja heidän nuoruutensa musiikkia ja varsinkin vanhemman väen. Ja myös niin kuin nuorten, heidänkin niin kuin semmoista mielekästä, että varmaan niin kuin ihan koko yleisö tulee nauttimaan. Erittäin hyvä ja mahtava sanankuomaton konsertti, että kannatti lähteä seuraamaan ja kuuntelemaan, että nautin sydämeni kyllyvestä. Illan konsertti oli virkistävä, energinen. Oli aivan mahtava. Ihanaa nuoruuden into. Siinä vaiheessa, kun yleisö lähti taputtaa mukana ja lähti meininkin mukaan, niin tuli semmoinen aivan hirveän vapautunut olo ja hyvä fiilis. Nyt kun eka veto on takana, niin tuntuu hirveän hyvältä. On niin kuin luottavainen olo lähteä vetämään seuraavia ja se ylitti odotukset toi meidän vetoa. Positiivisena yllätyksenä tuommoinen popimpi ja rockimpi puoli tuosta. Tykkäsin tätä. Me on erittäin lämmin ja positiivinen kokemus.